semmoista, joka heiluisi enemmän. Täti ei pelaa sääntöjä. Jos vaan hei. Mä oon jotenkin huono leikkimään tänään. Okeipa. Hyvä, hieno poika, hyvä. Eikö? Anna vaan voittaa. Jäännös. Et lähde mun kanssa niinku yhtään tähän hommaan. Etkö lähde niinku yhtään? Ei niinku mitenkään. Aina pidä. Ootko sitä mieltä? Luuletko, että... Joo, ei saa kyllä vieraille. Ei sitten? Ei, kyllä siellä herällä. Mennään seuraaville leikille. Käännä oma rintamasuunta siihen kelkkaan, mutta jää silleen, että nyt voit ottaa sit askeleen lähemmäs. Hihna löyseni. No. Vaan katsot, ettei se hihnakaan kolauta sitä kelkkaa. Kierrä sieltä kelkan takaa kelkan toiselle puolelle samaa asentoa. Sitten voit kehua koiraa. Sitten voit mennä kyykkyyn siihen ja tutkikaa vielä yhdessä. Otat siitä vähän hihnaa ja kutsut koiraa ja juttelet sille vähän sen. Kato mitä tää. Vähäiset siitä vähän sen hihaa silleen. Vähän silittelet toisella kädellä siitä. Tosi hyvä. Tuu vielä tälle kelkan toiselle puolelle samalla lailla katsomaan sen toiselle puolelle. Samalla lailla näyttää siitä haavista. Hienoa. Tää on hienosti aivoittaa. Aivoittaa. Hieno poika. Hienoa. Siitä käännyt ympäri ja kävele tästä ihan kelkan vierestä ja hihna pitkällä ja koira saa mennä mistä haluaa. Katsot vaan, ettei jos se vede eri puolelta kelkkaa, kun se näet, ettei se kaada sitä.
Pokkailuhommissa se ei välttämättä ole sitä onni. Mitä luulet? Niin, mitä luulet? Onneksi huomenna on vähän tällä keskustelua. Jäikö vähän kuitenkin pikkusen hampaankoloa tai juttu? Jäikö? Se ei ole mikään oikein. Tuleeko kutsumaan? Kutsun vaan.
koko omalta koiralta. Tunnistit sen sieltä kaiken jo. Joo. No tässähän on se, että kun tässä tulee kuormitusta, niin sitten se voi olla, että se reagoi eri lailla. Kokonaisuutta katsotaan ja sitten näitä erikoiskokeita täällä vähän viljellään tarkentaaksemme tätä kokonaisuutta. Toimintakyky, koiran rohkeus, erikoiskokeena kelkka ja pimeä huone. Kelkalle se meni toiselle puolelle, sitten se vähän aikaa keräili siinä itteensä, niin sitten se meni sitten katsomaan. Ja pimeässä niin sitten siellä tuli vähän semmoisia tähtien katseluja ja muuta, mutta sun apuja siihen ei sinänsä tarvittu, vaikka se sitten ihan vierestäkään ei meinannut hoksata sua. Et se on tavallaan, kokonaisuutta katsotaan koirassa, niin se mikä me niin kuin siinä nähdään, niin on toisen temperamentti on vähän semmoinen, että se niin kuin välillä reagoi hirveästi ja välillä se reagoi niin kuin vähän ja sitten se keskittyy vähän välillä se tosiaan kanavoitte sen reaktionsa johonkin täysin päättömään ryntäykseen, kun rupeaa kuupassa painanut. Ainakin piti lähteä. Että ei ihan aina keskity siihen just mitä niinku tapahtuu. Mutta toimintakyky sillä on +1A kohtuullinen. Terävyys, miten se osoittaa aggressiota, erikoiskokeena Seinä tossa. Sitten se on +1B koira, joka ei osoita lainkaan terävyyttä. Se siinä kattelee ja sitten kun lähestyy tarpeeksi, niin se kääntyilee ja alkaa syömään heinää ja vähän kaiken näköistä muuta, mutta terävyyttä se ei sieltä osoita. Puolustushalu, miten se puolustaa teidän pientä laumaa, kun olette kahdestaan liikenteessä. Se ensin seisoo ja vähän ihmettelee siinä ja sen jälkeen se väistää tuonne taakse. Ja lopussa hyppää sitten Markku syliin. Mutta se jäi vähän epäselvästä, mihin se on tulossa. Ei se ainakaan hyökännyt niin sanotusti ajamaan mua pois, mutta en mä ihan varma, olisiko se syliinkään tullut. Et vähän on vaikea lähteä arvaamaan. Semmoista puolustushalua, että se olisi halunnut sen hyökkäjän, niin semmoista siinä ei näkynyt, niin se on -1 haluton. Taisteluhalu, miten se nauttii leukojen ja lihasten käytöstä. No, niin kuin sanoit, se tuommoiseen heitettävää se ottaa kiinni, siinä sitä ei näkynyt. Mutta sitten taas tuossa kelkalla, niin siinä näkyy taas se lihasten käyttö siinä niin taistelussa. Et siinä se sitten käytti enemmänkin sitä ja siitä se saa +2B kohtuullisen pieni. Se on kyllä tosiaan ihan koko kroppa mukana. Kun se... Et siinä sen näkee, että kun kelkka aina odottaa, niin peruuttaa vähän, niin sit se hakee itteensä eteenpäin ja se kyllä niin kun, sillä taistelua on, mutta se ei vaan ole niin paljon sitä leukojen käyttöä. Siinäkin se ikävä kyllä aina silloin tällöin katkee se taistelu, että välillä se vääntää ihan tosissaan kelkka. Anteeksi. Hermorakenne, miten se palautuu täällä, kun se kuormittuu. Se pystytään ihan niin kuin menemään paikasta toiseen, että eniten tuossa nyt nuo laukaukset on, mitkä sitä kuormittaa sitten. Et se on +1B ja hermostunein pyrkimyksin. Et se pysyy kuitenkin plussalla hermot, mutta kyllä se selkeästi kuormittuu, että nuo laukaukset oli sitten sillä vähän rankka paikka. Ja sitten tää vähän kummallisesti hajoileminen näihin ärsykkeisiin ja kaikkeen, niin pistettiin tää temperamentti -1 impulsiivinen. Et kun se välillä reagoi niin kun hyvinkin silleen, tavallaan kohtuullisen vilkkaan oloisesti ja välillä se reagoi hyvinkin voimakkaasti, että se saattaa niin kesken kaiken alkaa syömään esimerkiksi heinää ja sitten se taas reagoi. Seuraavassa hetkessä se taas hyppää johonkin. Että niin kuin... Et se on vähän epäjohdonmukaista se käytöstä, että siinä ei ole semmoista loogisuutta. Et siinä just niin kuin se, että hermot pysyy plussalla, mutta sitten se vähän tulee temperamentista. Keskittyminen on ongelma, ei niinkään se, ettei se kestäisi näitä hetkeä. Kavuus +1 hieman pehmeä. Hyvin näkee tuossa sateenvarjokulmalla, pitää vähän kiertää sitä. Muistaa kyllä jotain ikäviä tapahtumia on tapahtunut. Luoksepäästävyys +3, hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. Siinäkin niinku tavallaan semmonen. Siinä on vähän semmoinen kuin hassu ominaisuus, mutta sitten taas me katsottiin, että se tulee enemmänkin tuosta temperamentista kuin sitten siitä, että kyllä se kuitenkin on luoksepäästävä, että ei se niinku siinä luoksepäästävyydessä se ongelma ole. Laukausaltis, reagoi niihin laukauksiin. Pisteitä tulee plussaa ensin 124 ja sitten tulee tuolta puolustushalusta ja sitten tuosta temperamentista 16 miinusta tulee 108 loppupisteiksi. Mutta kun tää on rotu, joka on tää hyväksytty rotu, niin sitten noista laukauksista niin se tulee hylätyksi, eli saat uusia. Aikaisintaan puolen vuoden päästä, viimeistään ennen kuin koira täyttää 7. Kiitos. No niin,